superfinaali herättää totta kai ihan huikeita fiiliksiä ja se on suuri tavoite ollut joukkueelle, että sinne halutaan ja sen eteen ollaan tehty paljon töitä koko kausi. Playereissa on tärkeää löytää joukkueelle semmoinen niin kuin rentous, peli-ilo ja positiivisuus, että niin kuin paljon ollaan tehty jo töitä, että näiden kautta niin kuin sellainen pelifiiliksen löytäminen. Ollaan puhuttu paljon joukkojen kesken ja siihen kiinnitetään paljon huomiota, että ollaan niin kuin rentoja ja positiivisia. Mestaruuden voittaminen on oikeastaan se, minkä takia tätä tekee. Mä oon muutaman kerran päässyt voittamaan ja mä haluan kokea sen fiiliksen uudestaan. Se on ihan huikea fiilis ja sen eteen ollaan valmiit tekemään paljon töitä. Finaalipäivä on spesiaalipäivä ja mä oon muutamassa finaalissa päässyt olemaan mukana. Se ei silleen valmistautuminen eroa siihen kuin ihan normipeliinkään, että totta kai on vähän ehkä enemmän jännitystä ilmassa, mutta siinä tehdään ihan perusrutiinit, käydään vähän aamulla kävelyllä ja syödään hyvin ja hyvä keskittyminen ja sitten lähdetään hallille. Superfinaali tuo varmasti paineita, mutta mä en koe, että se on ollenkaan huono juttu. Et silloin kun on paineita, niin tietää, että nyt pelataan jostain suuresta. Ja valmistautumisella on tosi iso rooli tollasessa. Et sit kun tietää, että oot tehnyt kaiken niin hyvin kuin oot pystynyt tehdä, niin sit ne paineet, ne vaan tulee siinä. Et sit vaan pelataan. Voittavalla joukkueella on mun mielestä selkeä tavoite. Se on tavoite, mihin kaikki on sitoutunut ja on valmis tekemään sen eteen töitä. Et se on sellainen voimavara, mikä niinku voittavalla joukkueella täytyy olla. Et kaikki on valmiita tekemään niinku yhteisen tavoitteen eteen töitä. Mä oon valmis tekemään mestaruuden eteen ihan kaiken. Mä annan itsestäni ihan kaiken peliin. Mä oon Elina Kujala ja mä haluan voittaa tän.